Moikku, kaverit. Mitäs tykkäätte? Tänään oli tämmönen olo. Mun piti lähteä bussilla. En mä jaksanut. Mua väsytti ja mä mietin, että mun tarvitsisi sitten kuluttaa aikaa niin kuin muutama tunti ja viittiä kävellä. Ja mä ajattelin siis niin kuin keskustassa. Sanoo hän, joka käveli 4-15 kilometrissä viikolla, mutta kumminkin mietin, että en mä niinku nyt, että ei sitä rahaakaan ole niin kauheasti, että olisi niinku pystyisi sitten kuluttamaan sitä tuolla sitä aikaa olemalla jossain, joka maksaa. niin kauhea selostus heti alkuun. Mä sitten pysäsin Emmalta kyytiä ja tulin juuri kaupassa asioilta, kello on varttia vailla 12. Ja paketin hain postista, kiitos Elise, paketti on. Ja katson tän, täällä on kuulemma kirje, mä katson sen kirjeen ensin. Ja sit aletaan avaan pakettia, että mitä siellä on. Ja sit hei Marjatta, mulle tuli sun paketista tuli siitä tuli ilmoitus kuoressa, eli se oli äsken tuolla laatikossa, niin ensi viikolla haen sun paketin, kiitos vaan ennakkoon jo heti. Toisaalta hyväkin, että katoin postin vasta nyt, ja anteeksi muuten kun kolistelen, että katoin postin vasta nyt, mulla on ensi viikollakin sitten avattavaa ja kivaa. Ei makeaa mahan täydeltä. Niin, ensi viikolla avataan sitten Marjatan lähettämää pakettia jahka mä sen sitten haen. Täällä pistelen astioita kaappiin. Onhan se toinen vaikka tuohon. Noin. Eiliset pestyt nyt on laitettu, ne pisti niin tossa silmään. Mitään ihmeellisiä en, no ne oli niitä kaksi, kun kotoa lähdin. En ostanut, mutta niin, toivottavasti tää on oikee. Lattiapumppu, Presta autoja pikaventtiileille. Sitä 12 euron pumppua ei ollut, tää oli 20. Lattiapumppu. Joo, mä napsauttelin tätäkin väärin, tää pitää olla pystyssä, ja kun mä laitoin tän, Emmalla oli siis tän tyylinen, kun mä laitoin tän, niin mä painoin sen alas, kun mä luulin, että se on kohdallaan. Joo, en tiedä. Eli olisin saanut siellä Emmallakin kyllä ilmaa renkaaseen, kun olisin osannut käyttää, näin Emma kerto. Mutta minä en osannut sitä sitten käytellä. Avataas tosta toi. Nää jutka pois. Eiköhän tämä kuitenkin minun pyörälle sopiva ole. Täällä on myös sitten tämmönen, missä on eri päitä. Hän on tuossa varressa mukana. Joo, tää on se, jota käydään sitten koklaamassa tuo alhaalla, jotta on intoa. Sittenhän ei tiedä, että josko vaikka sitten polkisinkin ennen ensi viikkoa kylälle, katsotaan. Mutta Dr. Pepperi otin pullon, teki mieli. Salaatin kastiketta, se alkoi olemaan aika loppu. Reissumies tosi tumma ohut. Tosi ohut tumma. Kyllä, tämä on se, mitä minä. Sitten mä ostin parit tuplapatukat. Ja kurkkua. Apteekista hain tää on samaa kuin toi Voltareenia vastaavaa, koska se ei tosiaan se edellinen tehonnu, niin hain tätä. Saan tohon polvikipuun. Ja postissa oli ihana
kortti. Kiitos, Satu. Ihana. Mukavaa, että olet olemassa. Kiitos. Ihana päivä tänään. Mä pistän nää nyt tästä. Tuota. Täällä on tosi, joo. Kattelin, toi Elisen paketti on kiertänyt, niin siellä on kyllä posti. Posti, joka on ottanut Elisen paketin vastaan, niin on laittanut väärän osoitteen. Joo. Se on niiden moka ollut. Voi vitsi, mutta ei mitään, se on vihdoin mulla. Kurkku ja salaatin kastike vielä kaappiin ja jotakin juotavaa. Ja sitten mennään mä otan vaikka tämän kolapullon, niin mennään katsoa mitä tässä paketissa. No niin. Kirje luettu. Kiitoksia. Ja aika hauska sattuma. Tosiaan se asunto. Asuntojuttu. Ja siis täällä on kaksi pakettia. Normaalin kassi, jossa on kattokaa miten hauskat tossut. Näissä on noi liukuesteet. Ja nää on niinku tennarit. Converset. Ihana. Kiitos. Nää on ihana. Ihana. Sitten täällä on. Katotaas. Hiusdonitseja. Oi apua. Hirveä määrä. Ihana. Tässä on tiukka tää kuminauha. Hyvä. Wow. Sininen, oranssi. Me pistetään oranssi heti, koska mulla on värejä. Nyt. Ihana. Vihreäpunainen. Hei, nää on mahtavia. Vaikka mulla on lyhyet hiukset, niin näistä lisää nyt käyttöön. Musta, punavalkoinen, wow. Punavalkoinen, ihania. Sitten tämmönen peike, vähän ruskeampi, ihana. Siis kiitos. Ja vihreä. Siis kattokaa mikä määrä. Ja sit vielä tää oranssi, mikä mulla on päässä. 1, 2, 3, 4, 8. Vau. Wow. Ihania. Nää on ihania. Siis näistä tulee hei semmonen juttu mulle, niinku noista korviksista, että jos mulla on hiukset kiinni, niin pitää olla sitten joku samaa tyyliä. Ja nää on ihanat. Kiitos. Lämpimät. Tässä alkaa ilmat viileneen, niin kotona kivat. Sitten täällä on tämmönen paketti, josta kuoriutuu. Eikä täällä vaikka mitään. Ihan oikeesti. Ei oo totta. Sä oot ollut ihan... Siis miten... Kiitos, eli se ihanaa. Ihanaa. Näille tulee käyttöön ehdottomasti. Oo, ihana tyynyliina halimuumi. Tätä ei oo mulla. Sitten täällä on tarroja. Tähtiä. Kattokaa miten ihania. Jonkin päälle. Oi.
Ja sitten tätä ihanaa nauhaa. Onkohan tää nauhaa vai tota... Katsotaas. Tästä voi leikata semmoisen määrän kuin haluaa. Eli tää on koko arkki tätä. Eli sit siitä leikataan. Tosi näppärä. Apua! Ihania! Kattokaa miten ihania! Voi ei, kiitos! Sitten täällä on vielä tämmösiä kukkia. Kortti, olen lomalla. Mä pistän tauolle, kun mä luen. Ihana. Sitten täällä on vielä jotain. Mikä tää? Ei oo todellista. Ei oikeesti. Kattokaa mikä ihana paituli. Tää on huigeen tekemä. Voi apua. Kiitos. Kiitos tosi paljon. Sä oot ihana. Siis niin ihana. Hoho, mikä paketti. Kannatti jännittää ja odottaa. Aivan mahtava. Vau. Wow. Täällä on kuulkaa nyt yksi onnellinen mummu. Toinen ihana mummu laittoi kuulkaa mulle postia. Ihana. Voi vitsi. Vau. Wow. Mä täällä huokailen ja päivittelen itsekseni. Tää kortti lähtee eteisen seinälle, kuten noi muutkin aina on lähtenyt. Ja kiitokset vielä. Huhhuh. Oot kuulepas melkoinen nainen. Ihania. Kiitos. Täytyy katsoa. Haluaako lapsenlapset multa viedä noita donitseja? Mutta ihan helpolla en niistä luovu. Ne on kyllä ihania. Voi vitsi. Ihana perjantai. Noniin, nyt on kummakin kortit seinällä eteisessä. Ja noi mun kaapit on auki, koska se ylähyllyn haju. Mä pidän niitä nyt tossa tuulettumassa. Ja nyt mä luulen, että mä lähden tonne alas kattoon. Saanko mä pumpattua ilmaa renkaaseen? Se on rikki se takarengas. Voi voi. No. Täytyypä nyt sitten kysellä, että kuka sen korjaa tai kattoo sitä. Eipäs naurata kumminkaan. Voi että... No, sitä kirpasin heti miettiin, että menikö se rikki, kun talutin sitä, vai oliko rikki jo valmiiksi. Sitten on nyt turha miettiä. Rikki kuitenkin nyt. Tämä pumppu toimi kyllä hyvin ja sain eturenkaaseen vähän lisää ilmaa. Mutta toi on tosiaan, se ei ottanut yhtään vastaan ilmaa. Taka otti vastaan sillain. Kun jaksoit pumpata, niin huomasi, että juu, mutta ei ollut vastusta ollenkaan siellä, eikä pysynyt se ilma. No, tämä on tätä. Otan kuitenkin tähän pöydälle tämän onnellisuuspäiväkirjan ja kirjoitan tänään tähän jotakin. Nyt mä menen katsoa, mitä tuo netissä on, eli pistän koneen tulille ja mietin, josko jotain söis ja istun tossa ja katsotaan, miten tää päivä tästä etenee.
Harmittaa kyllä nyt toi rikkinäinen rengas. Jep. Täällä rouva taas. Tuota. Tiskataas noi pois tosta. Mulla oli italian salaattia vielä vähän ja patsamakkaraa jäikin. Ja söin yhden kyyrin loppuun. Ja nyt mä tiskaan nää tällä niin, suihkupullosysteemillä. Mulla on tossa niin kamalan näköinen tiskir... älä nyt kuule, rupee riehu. Kamalan näköinen tiskirätti, että se on nyt tän rupeaman jälkeen lentää roskiin, sitä ei enää pestä. Tai sitten, jos mä vielä pesen sen, niin sitten käytän sen vessanpesussa, mutta todennäköisesti en pese sitä enää kudessa. Mutta käytän melko pitkään noita, mutta tohon on tullut semmosia ikitahroja, että ne on ikävän näköisiä, niin se ei ole hyvä. Joo, sain muuten vinkin, että se toi tuolla kaapissa, kun on alkanut haiseen siellä ylähyllyllä, kun niitä ei ole töyhitty yhtään, että villapaita pussiin ja pakastimeen, noin vaikka tunniksi, niin haju häviää. Hyvä vinkki, kiitos. Aion kokeilla jossain vaiheessa tuossa, kun villapaitaa käytellään, niin joku pakkasessa on tilaa. Ja saman taidan tehdä noitten kassien kanssa, jos siellä joku haisee sillain, että tuntuu, että ei, en tätä voi käyttää, niin teen saman. Että pistän pakkaseen hetkeksi ja katsotaan. Mut tosiaan, noi vanhat kaapit tommosia. Minä pistän tulee makaronia. Taisi olla lämmintä kyllä nyt, kun laitan makaronia tulee. Makaronisalaattia varten. Ei nyt tehdä mitään ihmeellistä. Anteeksi, kun kolistelen. On mulla sitä vihreätäkin salaattia tuo, mutta nyt tekee makaronisalaattia mieli. Jotenkin on nyt sitten taas orientoitumista tuohon, että perjantai, tänään on oikeasti perjantai. On vähän niin kuin sekasin noi päivät ja tommoset, ei oikein pysy tässä rytmissä, että mikä päivä milloinkin on. Mulla on tuolla noita rainbow-pastoja, mä tippaan tän kierrepastapussi, mulla on toinen tuo vielä, niin tän pusilli. Rikoluuriin tonne ja tehdään siitä sitten makaroni. Otetaan se tuosta noinkin. Juu, mä en ole vielä siitä pyörästä edes soitellut kellekään, kun nyt ei ole varaa niinku ostaa mitään. Elämä on sillä mallilla tällä hetkellä. Mutta mitäpä tässä semmosia miettimään, kyllä mä selviän kaikesta. Joo, nyt me otetaan sitten, kun toi makaroni on tuo kiehumassa, niin mihinkä me pistetään? Oho, noin, nomme. Sipulia. Tuossa on toi mun tarjoti. Se on näppärä, kun tuo sängyssä istuu ja syö, niin olen huomannut, että se kannattaa ottaa se tarjotin, että otan ton, että saa sekoitettua kunnolla. Niin se kannattaa se tarjotin olla, ettei sotke sänkyä. Sori, kun on tämmönen, että se ajatus ei nyt taas kulje, ei millään. Kurkku. Joo, mä rupasin miettimään, että mitä mä oon aina siihen laittanut.
Mutta se on toi kurkku ja tota makkara. Semmoset. Joo, viikonloppu. Tänään on ollut tosi tommonen viileä ilma. Mä pistin, mulla on tuo ruokapöydän takana ikkuna on auki, mutta tota, täällä keittiössä pistin sen kiinni, koska tuntuu, että nyt on sen verran viileetä. Kyllähän ne lämmintä on tuossa luvannut. En tiedä. Katsotaan. Vettä on satanut meillä. Katto on märkä. Ja tota, katsotaan. Maanantaina olisi tarkoitus mennä mun parhaan ystävän Tanian kanssa sinne ihanalle Miekkajärvelle. Eli se on semmonen pikkunen lampi keskellä mettää. Ja siinä on jotakin mökki, kesämökki jotain. Olisiko siinä joku muukin järvi lähellä, mutta jotain semmoista. Siinä on toi sen, no, paikallinen metsästysyhdistys on tehnyt sinne laavun. Eli siellä on semmoinen katos ja siinä on pitkät penkit siellä katoksessa, että siellä voi ihan vaikka nukkua. Ja siinä on sitten semmoista leiriytymistilaa, pikkusen teltalle tilaa ja sitten vaikka puusta puuhun toi se semmoinen vähän niin kuin riippumatto, mutta missä voi nukkua. Semmoisen voi laittaa ja se on tosi niin kuin kiva. Sitten siellä on tota, se metsästysyhdistys aina puita. Puita tekee sinne. Ja siinä on sitten nuotiopaikka ja ihana uimapaikka. Ja se vesi on semmoinen Coca-Cola-vesi. Eli kun siellä on paljon noita mäntyjä, niin tämän opiskelin jostakin. Ja nyt sillä brassailen sillä tiedolla, että männyn neulaset tekee sen ruskean veden. Taikka ruskean värin veteen. Että tiedätte tekin. Joo. Jaha, en tiedä alkoiko jo noin äkkiä kiehua, onko toi vaan pohjaporinaa. Pohjaporina otetaan kansi pois. Kansi pois. Huomaan, koska se alkaa kiehua kunnolla. Joo, niin ollaan niin kuin menossa Tanjan kanssa sinne. Et olisi tarkoitus mennä uimaan, eli Tarja kastaa talviturkin maanantaina. Ja sit tosiaan paistetaan makkaraa ja parannetaan maailmaa ja kuulumisia ja tommosia. Kuulin jo eilen niin kuin just, että mitä heidän perheeseen kuuluu ja siitä sitten lisää jutellaan. Ja, niin on tosiaan semmonen juttu tiedossa, eli mä sillä samalla reissulla haen sitten paketin, mikä odottaa mua postissa. Ja hei, anteeksi, jos joku ei ole halunnut, että nimi tulee niin kuin julki. Mä en koskaan sano kenenkään koko nimeä. Mä sanon vaan etunimen. Ja missään nimessä en ruppee kertoon, että mistä päin on. Näin, täytyy vähän taas laittaa. Joo, 1, 2. Otan aina niinku noin 4 kourallista. Se on siinä. Joo. Tässä noita vitamiinejakin muistaa ottaa, en ole muistanut ollenkaan. Olenkaan ottaa koreita. Toi sitten neloselle ja hetken päästä on kypsää. Ja pyrin nyt sitten tosiaan nämä heti peseen nämä kattilan ja ton siivilän, että ei tuu sitä tiskiä. Toi on näppärä toi kiillon suihkupullo. Mä jätän tuohon vielä tuon salaatin kastikkeen. Mulla on pari salaatin kastikepulloa täällä niinku
viimeisiä vetelee, niin mä pidän niitä ylös alasia. Ja pistetään sieltä loput salaatin kastikkeet. Mutta tää on tosiaan, jostain syystä mä en oo tähän halunnut tomaattia. No en mä nytkään rupee laittaa siihen sen kummemmin. Mutta otetaan huikka. Kolaa. Joo. On kyllä ihana, mä oon ollut ihan ihmeissäni tosta paketista, minkä tänään sain. Että on kyllä ihan äimänä, että aikas mahtavan paketin hän minulle laittoi, ihana ihminen rouva. Ai ai ai. Ja nää on niin, täytyy katsoa nää johonkin sopivaan hetkeen. Mä luulen, että mä voisin ottaa jomankumman paketin mukaan maanantaina, kun me mennään sinne miettikselle. Niin meillä on sitten hienot, me otetaan tää, koska tää on kesäinen. Niin meillä on sitten hienot lautasliinat saadaan pyyhkiä suuta, kattokaa Muumiin sitten. Tämä otan mukaan. Mä otan tämän korin. Ja sit mä näytän teille, minkälaiset puikkarit mulla on. Mulla on tämmöset uikkarit. Näissä on, näihin on mahdollista laittaa myös niinku olkaimet, eli naru, siis semmoset spagettiolkaimet. Katsotaas. Niin mä nappasin ne pois, kun oli ihan turhat. Eli mulla on tämmönen shortsiasu. Eli nämä shortsit, ja täällä on jopa taskut, että voit panna puhelimeen, sit sujauttaa itses veteen ja todeta, että näin kävi. Ja täällä on tosiaan sit täällä on niin kun, sä saat rinnat laitettua tän taakse, kun täällä on tämmönen osa. Eli saa vähän niin kun pakattua itsensä tähän hyvin. Ja tämähän on oikeasti siis semmonen, että vaikka niin kuin oot matkalla rannalle, niin pistät tämän päälle jo, niin hyvä. Niin tämän kanssa mennään, kuulkaa, sitten uimaan. Siihen täytyy sitten katsoa vielä deodoranttia ja pyyhettä ja ehkä jotain juotavaakin ostan meille tai haetaan niin, että kun poiketaan kaupassa, niin ostan meille juomat. Jotkin juomat. Täytyy katsoa. Mutta noin mä nyt otan ainakin noi lautasliinat heti mukaan. Että tulee semmosiin ihaniin hetkiin käytettyä. Just semmosiin erityisiin. Koska tavallista voi käyttää aina, mutta siis sitten tommosella voi vähän juhlistaa. Joo. Katsoin, että mitä mulla täällä pussukassa on. Tää, mikä on tossa ollut tossa kesäpussukassa. Täällä on muuten joku musta jälki. Katsotaan, saanko mä sen pois tuolla pyllypyyhkeellä. Missä mun pyllypyyhkeet on? Tuo. Mut joo, olen innoissani. Niin silloin käyn kyllä hakemassa paketin tuolta meitin postilta. Ja ei taida lähteä. En tiedä, mitä tää on. Ei haittaa, hän on siinä, hän ei minua yhtään haittaa. Vähän vaan haittais, kun täytyy. Totta kai aina voi kokeilla, että lähteekö. Jep. Mitäs positiivista? Positiivista, hei. Joku sanoo, että ei tykkää itsestään. Niin, mitähän mä sanoisin? Mieti niitä juttuja, mitkä on sussa semmosia piirteitä, mistä sä et tykkää. Ja onko semmosia keinoja, helppoja keinoja. Lähde yhdellä muutoksella. Älä lähde niinku sitä. Siis silloin kun, no mä oon varmaan monta kertaa kertonut, mutta että kun mä halusin alkaa sanoa, ole hyvä esimerkiksi kaupassa, etten pelkästään kiitos. Että kun mä annan rahan tai jotain, niin mä sanon myös ole hyvä. Siinä ei mennyt kauaa, kun mä opin sen. Ja se tulee niin kuin sit automaattisesti.
No sama on tuossa, kun tehdään elintapamuutoksia, niin tee yksi muutos kerrallaan ja opettele sitä viikko pari. Mulla on täällä edelleen tää ihana. Ja mieti tosiaan niitä, anteeksi, niitä semmosia juttuja, mistä sä et tykkää itsessäsi. Kirjoita vaikka ylös ja mieti, että mikä olisi nyt semmonen, mihin haluan ensimmäisenä puuttua. Ja miten voin muuttaa sitä. Niin kuin mulla on toi ollut, mä oon niin kuin, vähän niin kuin vahingossa ruvennut positiivisuutta yhä enemmän miettiin. Ja tosiaan, että ei se tuu se epätoivo jostain, että ne asiat järjestyy tyyliin, on oppinut ajattelemaan, niin just joku, ja miten pienillä jutuilla sitä voisi muokata, että sen muistaisi myös niin kuin lähteä muokkaan sitä. Että just toi, että ajattelee positiivisemmin, niin heti aamulla vaikka tosiaan kehut ittees. Ja löydä niitä hyviä piirteitä itsestäsi. Ja illalla tosiaan, mitä hyvää tässä päivässä oli. Ja mitäs hyvää minussa oli tänään. Mitä osasin tehdä semmoista, mikä haluaisin olla. Mä en osaa oikein muuten, mutta just niin kuin ajatella, mutta niin kuin lähet miettiin tosiaan, ja yksi muutos kerralla. Ja just se, että onko sun ystäväpiiri semmonen, joka tekee susta semmoisen, että sä et tykkää, tai sun jotkut elämänvalinnat. Muista myös sit se, että mitä sä oot menneisyydessä tehnyt, niin sä et saa niitä takas. Nykyisyys merkittää. Eli se, mitä sä oot nyt. Älä niinku vatvo liikaa sitä, mitä sä oot ollut. Tärkeintä on se, mikä sä oot nyt. Et jotain tommosta. Niin, koska se on tärkeintä, että me ollaan onnellisia ja tehdään asioita, mitkä tekee meidät onnelliseksi ja tyytyväiseksi. Ja silloin se hehkuu muuallekin se semmonen. En osannut oikein muuta, mutta tuli vaan siinä, niin kuin ajattelin, että voi ei, älä sano, että tykkää itsestäsi, että kyllä varmasti niin kuin löytyy semmoisia juttuja itsestäsi. Korosta niitä itsellesi, mistä sä tykkäät, ja sitten niitä huonoja puolia mietit sitten niin kuin pikkuhiljaa, miten niitä voi kääntää toiseen suuntaan. Mutta paljon meidän ystäväpiiri ja tällainen kuin määrittää myös, että minkälaisessa seurassa on. Jos sulla on ystäviä, jotka on kauhean negatiivisia, niin se on aika raskasta. Se kääntää siihen negatiivisuuteen. Jos joku on semmoinen, että haluaa vähän riidellä, niin se kyllä äkkiä menee siihen. Tai jos haluaa joka asiasta naputtaa ja valittaa, niin kyllä sitä itsekin rupeaa. Jos semmoisen seurassa oot koko ajan, niin kyllä sä rupeat sitä samaa tekemään. Mutta toivon teille kaikille tsemppiä tosiaan jaksamiseen, että on valoa sammuttamassa, kun lähdetään keittiöön kohti. Et jaksamiseen tohon, että päästään päivästä toiseen. Ja muistetaan, ettei meidän tarvi elää kuin yksi päivä kerrallaan. Ja jos on tosi vaikeeta, niin mennään kuulkaa vaikka 10 minuuttia tai tunti kerrallaan. Että niin kuin, jos ei vaan muuten pysty, niin näin mennään. Mulle tuli Kelasta vastaus, että kun mä valitin siitä sairauspäivärahasta, että ne lähettää sen nyt sitten sosiaaliasioiden muutoksen hakulautakuntaan ja sinne mä voin nyt kopioin tämän liitteen. Okei, mulla on nyt se niitten lausunto, mitä ne on antanut, niin mun täytyy se vielä tuolta katsoa.
Mutta tosiaan voin sinne vielä laittaa tota oman vastineeni. Sen voi sähköisestikin laittaa, mutta viimeksi ei onnistunut. Joo, no niin, täytyy katsoa. Minäpä katson sieltä, jos onko se se sama lausunto, minkä ne antoi silloin, että plaapati plaa, rouva jaksaa kyllä, että sen kun nyt vaan otat ittees niskasta kiittyyliin. Mutta tota, mä lisään nyt sinne tämän mummuilujutunkin, että kuinka väsyy. Ja sitten tosiaan tää näkyy, niin kuin toi tommonen väsyminen näkyy monta päivää niin kuin sen jälkeen. Että niin kuin toi uni on nyt maittanut aika hyvin, ja tänään oli semmoinen, että en mä jakso 8, vaikka mä olin siinä hereillä ja makailin, mutta ajattelin, että mä en niin kuin jaksa nyt kuluttaa siihen aikaa, ja ei ollut semmoinen olo, että jaksaisi olla reipas. Mut hei, minä keitän makaronit kypsiksi, sitten mä kopistelen mulla on kahdessa pullossa, eli mulla on saarioista ja tota Lostorosia, niin ne tyhjiksi tonne soosit salaattiin ja tota tämmöstä. Sinä oot ihana ja arvokas, muista se. Ja kato peiliin, sä oot nätti, hyvän näköinen, komea. Palataan.